Ilmoituksen mukaan mies uhkaa tappaa itsensä ampumalla ja hänellä on vaimo kyydissä. Tehtävälle on liittynyt useita poliisipartioita. Epäilys olisi, että tämä Volvo olisi siellä hänen kotipihallaan kotiosoitteessa. Ja sitten paikannuksen mukaan niin hän oli siellä lähialueella ja sen vuoksi mekin lähdettiin sitä lähialuetta koluamaan. Lähestyttiin tapahtumapaikkaa, niin tarkentui tämä paikka, missä se auto on. Ja me jäätiin vähän matkan päähän ja puettiin siinä nämä meidän raskaat liivit ja valmistauduttiin sitten siihen tehtävään suojautumalla asianmukaisesti. Asetehtävällä oli sen verran partioita ja voimaa. Samaan aikaan tuli radiosta toinen vähän vastaava tehtävä, että joku henkilö liikkuu käsiaseen kanssa, niin päätettiin sitten Markun kanssa lähteä sinne, että siellä meistä on enemmän hyötyä. Useampia partioita ajoi sitten kurviin etsimään tätä henkilöä ja hetken päästä tuli ilmoitus, että on mahdollisesti ollut siinä läheisessä ravintolassa. Ja sitä ravintolaa lähdettiin sitten etsimään ja autoa kohti, kun käveltiin, niin asemiehen vaimo tuli meitä vastaan kävellen. Vaimo siinä matkalla poliisiauton luokse niin kertoi, että kyllä tosiaan tämä mies istuu siellä autossa ja silloin ase hallussa. Kun me päästiin sinne ydinryhmään kiinni, niin lähdettiin välittömästi sekin etenemään kohti autoa. Mutta ilmoituksen mukaan mies niin istuu apukuljettajan paikalla. Mies saatiin aika onnellisesti ulos sieltä. Se ase tippui maahan. Mun tehtäväksi ja sitten ottaa se ase sieltä. Osoittautui olevan ihan oikea käsiase ja siellä oli patruunoita lippaassa. Siinä oli yksi partioauto ja meidän pyörät ja tuntomerkkeihin sopiva henkilö vähän niin kuin käveli meidän syliin siinä. Tämä partioauto ajoi heti sivuun ja rupesi käskyttämään tätä henkilöä. Nostan käsiä, en vastuttele muuten. Joo, se saatiin siinä hyvin otettua kiinni. Deaktivoitu ase. Häneltä löytyi sitten tämä käsiase. Tarkimmassa tarkistuksessa huomattiin, että se on porattu sitten se piippu auki. Eli se oli ihan käyttökunnossa oleva ase. Henkilön hallusta löytyi myös tämän aseen lisäksi niin pieni määrä huumausainetta, niin sanotusti piriä. Tultiin oikein se paikka ihan säkkäällä. Joo. Toinen partio jäi sitten tätä asiaa hoitamaan. Näillä, mitä hänellä oli, niin varmasti tullaan epäilemään ampuma-aseen rikoksesta ja huumausaineen rikoksesta. Tämä mies otettiin kiinni ja toimitettiin sitten Pasilan poliisivankilaan kuulustelua varten. Häntä epäillään tällä hetkellä huumausaineen rikoksesta ja ampuma-aseen rikoksesta. Omalle kohdalle ainakin niin on semmoinen vahva fiilis, että nyt nämä aseet on enenemissä määrin tullut vastaan tehtävillä. Että se on ikään kuin, yleistyvä trendi. Näitä ihan oikeita toimintakuntoisia aseita löytyy. Nyt täytyy kyllä sanoa, että tämä rupeaa menemään mun top 10 jo tämä vuoro. Niin. The gates to open sesame.